Ketä mä nyt kuva? Kuka aloittaa? Roope aloittaa. Älä nyt tiputa sitä sun puheesta. Turku Artukainen ensimmäinen kisa ja totuttuun tapaan meillä tuli erittäin kiire sinne saada auto valmiiksi ja sitten miehet oli hyvin väsyneitä ja itselle henkilökohtaisesti niin oli itku lähellä silloin, kun siinä meni niin sanotusti kaikki että oli henkinen romahdus hyvin lähellä silloin, että meidät diskattiin kisasta silloin, että siitä ei paljon lapsille jäänyt kertomista. Että hyvä fiilis oli lähteä uudella autolla vetämään ja olihan siinä pikku ongelmia, kaikkia säätöjä ja tollaista, mutta miehet ei ollut vaan valmiita yksinkertaisesti. Että. Kattokaa se video, niin tiedätte mistä puhutaan. Se oli raskas reissu. On se kyllä ollut tähänkin mennessä. Niin. Et se oli sellainen. Siitä oli paljon jäänyt kerrottavaa. Sittenhän me lähdettiin siitä motoparkkiin. Meillähän oli aika ehjä auto silloin, muistaakseni. Pikkujuttu jotakin me vähän entrailtiin, ruuvailtiin alusta paremmin kiinni ja sen sellaista. Ja motoparkissa meillä oli kaikki tähdet kohdallaan. Meillä oli niin hyvä veto päällä ja auto toimi kuin unelma ja siellä ei ollut yhtään mitään. Paitsi sitten meillä meni siinä yksi vetarin keppukka meni poikki. Jokisen Niklakselta saatiin se lainaan. Auto saatiin nippuun ja sitten kaavioon lähdettiin Pihlavaan vastaan ja siellä kurvissa sitten annoin kytkinnamun ja moottori kiekaasi. Se kuulosti siltä niin kuin se meni rikki. Ei vaan. Moottori kiersi kyllä hienosti, mutta ei toi auto mihinkään mennyt. Ja jos ootte kattonut, mikä kannattaakin katsoa meidän motoparkin video, niin siellä on Inkaarissa näkee, kun mä yritän vaihtaa vaihteita 2 ja 3 ja painan kaasua ja punaiset valot väläkkyy aiemmin näytössä, mutta mitä kuitenkaan ei takapyörillä tapahdu, niin kytkin siellä sitten antautuu ja siitäkin on sitten jälkipuinnit. Voitte katsoa siitäkin videota. Meillä on kyllä tosi kattavasti Joona tehnyt videoita. Että sekin päätyi keskeytykseen. Tekniikka murhe sija 9. 9, joo. Ja sieltä lähdettiin sitten mielimaassa kotiin. Ja ehkä saattoi jo käydä semmonenkin mielessä, että on tässä enää mitään järkeä, mutta sitten sen jälkeen lähdettiin Kokkolaan. Joo, saatiin nippuun ja saatiin paikka Kokkolasta, ei tullut suoraan. Piti hakea erikseen sinne, eikö? Joo, siis se oli kaikki haki eriksensä. Joo, niin sinne haettiin ja saatiin paikka. Ja Kokkolaskin oli hyvä fiilis. Jiri vähän moitti, että vähän tehoa tarvitsisi olla lisää. Ja silloin oli paljon pientä ongelmaa, sellaista pitänyt driftinkin kuuluu, vesipumppu räjähti ihan tehtaan paapan toimesta, oli vissi jo entinen ja jotakin pientä tulvanvaihtoa sellaista, muuten auto toimi ihan hyvin 4,5 saralla hepallakin ja sitten sen kisan jälkeen me huomattiin vasta, että miksi siellä oikeastaan oli niin vähän voimaa, niin pakomarja ne oli aivan reikäjuustoa, että sen oli varmaan se isoin tekijä siinä, että siellä ei ollut sitä jerkkua ihan niin paljon kuin pitäisi, mutta sielläkin nyt ihan kohtuu hyvin meni kisat, että siihen nähden, että meillä oli siinä panoksena kumminkin sellainen, että me päästään ajamaan SM ja meidän piti olla 50 parhaan joukossa. 50% parhaan joukossa. Muuten me oltaisiin auto siellä niinku kaikkien joukossa. Suorilta, että siellä oli lopuksi sijoitus, se oli 15 vissiin. Ei löytynyt mistään, mä en löytänyt mistään varmaa dataa, mutta muistikuvia mukaan 15. Ja sehän piisasi, kun siellä oli osallistuja ja se 40 jotakin. Mikä se piisasi siinä. Niin ja sitten tuohon voimattomuuteen, niin mehän motoparkissa jouduttiin vetämään Antilakin päällä koko ajan, koska tämä ei jaksanut mennä. Ja siitähän nyt auto ei tutkittu sen enempää, että se niinku vielä veti sen viimeisen naula-arkkuun tuolle pakosarjalle. Että se sitten motoparkissa antautui sen lopunkin, ei kuin Kokkolassa. Joo, Kokkolassa. Ja samalla se selitti myös siitä aika pitkälle, minkä takia meillä oli niitä venttiilikopan sulamisongelmia. Että loppujen lopuksi ihmeteltiin vähän sitä, että kun sitä pitää olla koko ajan jäähdyttelemässä tuota muovista koppaa, ettei se valu tuolta moottorin päältä pois, mutta siihen tosiaan löytyi myös sitten aika selkeä syy, koska se oli 5 paikkaa puhki se pakosarja, että se puhalti suoraan sieltä kollektorilta tuonne venäkoppaan päin kuumaa kaasua. Ja sen takiahan meillä sitten toi konepellikin, tai konekuitu
syttyi palamaan silloin yhtenä treenikertana Lapualla, että siihen loppui oikeastaan aika pitkälti ne sulamisongelmat. Toki me saatiin se alumiinikoppakin sitten jo siihen hätään. Joo. Kokkola oli hieno reissu. Se oli. Sinne se kyllä oli lähdetään ensi vuonna uudestaan. Oli Määttälä ja kumppanit tehnyt melko makeen tapahtuma. Et jos ette ollut tänä vuonna, niin sinne kannattaa ilman muuta lähteä. Tosi intensiivinen tapahtuma ja näkee kyllä lähestulkoon joka puolelta katsomoista, mitä radalla tapahtuu. Et jos vaikka jaksaisi hiukan paremmin perkaa tämä ensi vuonna, että Randalun kanssa revanssit. Ja olihan se hienoa, kun siellä oli Randalu ja Tultsia ajamassa. Oli se niin kuin, se teki oman mausteensa siihen koko hommaan. Että... Niin ja sitten joku Rovanperäkin oli. Ja, niin, olihan siellä joku tämmönen joku Kalle-poikakin. Kuulemma rallia ja Joo, että se oli tosi hieno setti ja siitä jäi varsin hyvä mieli. joo. Ja siitä sitten Kokkolasta jäi vähän betonisomi näytti, että näin paljon vielä. Niin sitten me lähdettiin Porvooseen, niin sitten Iri haki sen betonin niin kuin näin lähelle sitten. Niin siitä Porvooseen saatiin kutsu. Siinä toinen erittäin hieno tapahtuma. Oli kaikkia torihäppeninkiä ja kaikkea sellaista. Ja silloinkin nyt pientä ongelmaa. Meillä kävi 5 autoa, mutta keliolosuhteet oli vaihtelevat, vettä kuivaa, märkää kaikkia vaihtelevasti. Että sinne oltiin sitten 15 pöytälaakso tiputti silloin. Mutta siinä näkyy niissä videoissa, mitä meillä on niin Inkaarista aika hyvin, että pöytälaakso lähtee kyllä aika nätisti siitä viivalta, että Jiri jää kyselemään vähän siinä kohtaa, että mihin se nyt karkasi. Tähän kävi silloin 5, kun mä pöytistä vasta ajoin, että mä lähdin liidivetoon, niin mä sylkäsin polkimen pohjaan ennen kuin Kukkosen poika näytti vihreätä valoa, että saa lähteä, niin ihan siis sitä piti herättää vehjettä, että se jakso mennä. Et siinä mielessä me pärjättiin hyvin. Ja toivottavasti sinnekin saadaan sitten kutsua vielä ensi vuonna. Että jäi vielä vähän hampaankoloa, että olisi pystynyt pistämään paremman show. Mutta kaikki me annettiin. Eikä hirveästi pystynyt hyppimään, kun oli vähän toi nilkkakin tuosta nivelsit rikki, niin silloin oman pikku lisänsä siihen. Niin olikin jo. Joo, siihen 5 käyntiin liittyen niin sellaisen Keskikorven Mikalle vaan terveisiä. Se heitti sellaisen hyvän murjaisun siinä, kun mehän oltiin varikot vierekkäin siinä. Ja Mikalla on ollut kans vähän kaikenmoisia käyntiongelmia autonsa kanssa koko kesän, niin heitti sitten vaan hyvän läpän siinä, että mitäs tulitta meidän viereen. Karma tarttui, mutta siihen käyntiongelmaan löytyi silloin ihan selkeä selitys, eli meillä oli ne vakkipuolat tuon uuden venttiilikopan kanssa ja sieltä löytyi loppujen lopuksi, että 2 puolaa iski ihan suoraan läpi kipinää kanteen, kun moottori oli oikein kuuma. Aina kylmällä moottorilla ja normaalikäyntilämmöllä ei mitään ongelmaa, mutta siinä vaiheessa kun otettiin isoa kovaa, niin se alkoi prätäämään. Et se kävi loppujen lopuksi 4 siinä vaiheessa, kun pöytälaaksoa vastaan tulit sieltä vedosta. Ja siinä vaiheessa se selvisi, kun mä vedin sitten ne kynttilät sieltä suoraan hitsaushanskat kädessä ylös ja löin puoliin kiinni ja sitten todettiin, että mikä oli se kupletin juoni ja sen takia me vaihdettiin sitten noin IGN1 puolat loppujen lopuksi siihen noilla hienoilla keltaisilla tulpanjohdoilla. No eikin lentänyt jonkkahan. Ei vaan joku saa hyvät puolat niistä. Siitäkin sitten lisää. Joo. Ja sen jälkeen me lähdettiin Pesämäkeen, missä saatiin ajaa ensimmäinen SM ja sitten jättiin vielä Prokin silloin. Että meillä oli se oikeutus ajaa se SM. Mihin? Me mentiin Botnialle. Ei, Botnialle, joo. Ei olla vieläkään pidetty tarpeeksi vapaata täältä. Niin olikin. Ihan joo, Pesämäki oli viimeinen vasta, joo. Botnialle ja sitten siellä ajettiin tosiaan SM ja Pro. Ja sieltä oli tavoite saada 1 piste. 1 piste, eli se oli meidän seuraava suuri tavoite sitten sen jälkeen, kun me oltiin päästy SM ajamaan, niin sitten meillä oli tavoite saada 1 piste, että me päästään ajamaan ensi kaudella täyssarja SM. Saatiinko me 23 vai 24? Joo, mehän otettiin sitten heti urakalla niitä. Et siinä oli Häkkblummi vastaan, päästiin jatkoon ja sitten Koskiniemi tiputti. Joo. Koskiniemen Juha tiputti meidät tiukalla verolla. Joo. Et siinäkin jäi vielä annettavaa. SM
auto toimi ihan hyvin ja Prota kun lähdettiin vetämään, niin vai oliko sulla vielä jotakin siinä? Niin, no siinähän sitten, tuliko se Juha vastaan se perän kolkutus jo? Joo, se jo aamupäivällä. Joo, Aamupäivällä siitä se murjahteli vähän, kun toi tosiaan Porvoossa mä timppasin ton perän niin kovaa betonia, että sieltä repesi kaikki. Ja sit Jeti oli sitä hitsannut, kiitokset sinne Fuengirolan perämettälle kylmään Espanjaan. Niin. Mut se antautui sieltä ja sitten perä pääsi liikkumaan. Cardani otti runkoon ja kaikkea kivaa siinä tapahtui, niin siinä luonnollisesti ihmislapsi sitten vähän säikähti. Et mitä tapahtuu, toki nostamaan en ruvennut, mutta sitten joo. Odotan revanssia Juhankin kanssa. Oli hirveän kiva. Juhat on niin sanotusti tapetilla tällä. Joo, sitten, no siinä oli sijoitus sitten lopulta oli jotakin, en muista. Mitä sä laitoit? Mitä mä laitoin? SM12. 12, joo. Ja sielläkin oli yli 20 kuskia. Se oli ihan 27 ajanutta kuskia, joista 12 siinä kisassa SM:ssä. Meidän kaikkien aikojen ensimmäisessä SM:ssä. No, se ihan tyytyväisiä lopputulokseen. Että Juha oli SM3, että ei me nyt hirveän huonolle sitten sinäkään hävitty. Meillä on näitä helppoja vastuksia, että kaikki mitä ollaan kyllä saavutettu, niin on kyllä ihan ajamalla tehty. Kyllä, että se on tullut, että Ja myönnän, että olen heille hävinnyt. Tuleeko näin jatkossa tapahtumaan, niin se teidän pitää katsoa seuraavana kautena. No, kyllä. Ja sitten Pro siinä ajettiin vielä ja Jiri aamupäivällä sanoi meille, että jotakin on irti takapäässä. Me sitä rynkytettiin ja etittiin ja ruuvailtiin, kiristeltiin ja ei löydetty mitään vikaa, mutta me ei vaan havaittu, että siinä kohtaa ja varmaan se meidän kartaani otti sinne runkohon kiinni siinä kohtaa jo varmasti, että me ei vaan huomattu sitä, kun vaikka me siellä pyörittiin auto alla. Että oliko se nyt sitten ensimmäinen C-klummia vastaan mä ajoin ja mä tiputin sen. Joo, se oli sitten Proossa niin Kamulan Eemiä vastaan. Joo. Niin siinähän tuli sitten se oikein niin kuin... Ei, mut kenet mä ensin Proossa tiputin? Sebu. Sebu. Niin. Joo. Niin, Siinä se on vähän tärisi ja mä olin ihan valmis, että tosta ei tullut kyllä yhtään mitään. Ja oikeesti käykää kattoo se video, niin te näette minkälainen räminä sieltä auton sisältä kuuluu. Et moni olisi kyllä varmaan lähtenyt kakat housuissa kotiin, mutta ajettiin silti loppuun asti. Ja sitten tosiaan Kamulaa vastaan, niin se oli jo aivan sietämätön. Et ihme, kun toi kelkka oli vielä niinku paikoillansa jotenkin. Tai mikä paikallaan. Niin. No. Tai Joonahan voi lisätä sen tähän videoon. Kyllä, niin. totta. Pistä se tähän. Et sitä sitten Santerin kanssa tinattiin sen keissin jälkeen hyvinkin paljon, että siellä on hardoksia ja läpipulttia ja kaikkea mahdollista niin, että se saatiin sitten kestämään seuraavaan kilpailuun, joka ajettiin. Sitten me mentiin sinne Pesämäelle. Jurvasta Jurva! Taas mua viedään baarista. Ja mehän lyötiin jo tämän Botnian jälkeen jo lyötiin vähän hanskat tiskiin. Meillä turpo alkoi olla jo vähän entinen ja perä oli entinen. Ja Jurvan lähtökin oli vähän lämmin tuntuinen siellä Jurvassa. Sitten me mietittiin, että se meni niin myöhälle vielä syksy, että ei ollut mitään inspiraatiota oikein kellään lähteä. Sitten me ruvettiin katsoa vähän Proon sarjapisteet, että kyllä siellä voisi olla sauma kumminkin päästä sinne top 3 vielä. Ja no, ei kukaan oikeastaan minä vai sanota, että lähdetään vaan asiat niinku meni sinne, että me vaan oltiin yhtäkkiä siellä, että kai en mä tiedä. Se vaan meni sillä lailla, että sitten vaan tuuli vei. Joo. Ja lähdettiin ajamaan ja meillä oli suurin murhe oli sinne, että kestääkö meidän turpo niin kuin sitä ajamista yhtään, mutta Turpo kesti. Turpo kesti. Mäntäkin kesti, mutta venttiili ei kestänyt. Tämän vuoden epidemia, eli toi kutosen pakoventtiilin putoaminen tapahtui sitten myös meille. Meille siinä jostain syystä, ollaan nyt jäljestäpäin todettu, ei olla purettu vielä vehejettä, mutta sanotaanko, että sen verran siellä on tapahtunut asioita, että sai tuollaisella 1000 newtonia avaavalla mutteripyssyllä vetää tulpan irti, että se
oli saanut aika lailla hyvää kipiää siellä. Mutta se oli hyvin mystinen oire. Se rupesi Jirin ekas lajitteluveros. Alkas käymään taas 5 toi vehje ja sitten tutkittiin ja etittiin siinä varikolla ihan oikeasti niin kuin huolella hetken aikaa ja katseltiin puristuspaineita kaikki, että kaikki on ok ja ihmeteltiin kipinää ja pensaa ja kaikkia ja kaikki toimi. Ja vika viittasi 4. Ja vika viittasi jostain syystä 4 pyttyihin kauan aikaa, mutta sitten loppujen lopuksi siinä pienellä kierrättämisellä niin huomattiin sitten loppujen lopuksi se todellinen syy, eli siellä oli nostinkuppi todennäköisesti jumis, että se piti venttiiliä kiinni. Siinä kohtaa me vaihdettiin sinne vähän öljyä ja tehtiin muuta, että saatiin levytettyä sitä auki, niin se sitten aukesi, mutta siinä tapahtui samalla se, että tosiaan... 3 kertaa painoin kaasun niin, että käytiin punarajalla ja 3 kerralla kuului kassakoneen ääni. Se oli kyllä kirjaimellisesti se ääni. Että se tekee nyt meikäläiselle sitten tuohon off-seasonille vähän omaa tekemistään, mutta ei se mitään. Se nyt joka tapauksessa tuo moottori oli tarkoitus purkaa muttereiksi ja käydä kaikki läpi. Että se mikä on niin kuin hyvä asia, että se venttiili antautui nyt, eikä sillä lailla, että se olisi ollut ehjä vielä tämän kisan jälkeen ja sitten ensi keväänä ensimmäisessä kisassa olisi tapahtunut kilkoli, niin se olisi ollut sitten oikeasti se harmi. Eli siis nyt selvennyksenä vielä nämä venttiilit, mitkä tuossa kannessa on, niin ne on 360-370 000 ajettu tuon auton kannen alkuperäiset venttiilit. Eli niitä ei vaihdettu keväällä uusiin. Niin siellä on vähän vaan varren ja lautasen liitoskohta on pettänyt käytännössä. Siinä meidän kausi pitkälti ja silloin oli Pesämäellä loppusijoitus kumminkin sitten 6. se oli, joo. Kai. Kauden paras sijoitus. Joo. Laittelut 4. ja 6. loppusija, joo. Ja Kumminkin, että vähän siitä harmitti, että ei päässyt ajamaan, silloin olisi päässyt ajamaan sitten taas Kaaviossa. Ketäs vastaan se oli? no siellä olisi ollut sitten tämä Vaaraurittinkin, mikä? Ei. Aovaida. Aovaida, joo. Sehän mä reenasin Aovaidan kanssa siinä perjantaina aivan pirun kauan ja alkoi pääsemään herran vauhtiin, että sehän ajaa siis D-mekkiä kanssa ilmeisesti. Niin, Eiköhän joo. Niin, siellä oli vauhti kohdillaan, että silloin oli se isojen poikien tämän kokoinen kummi ja sehän latasi siellä vesisateellakin niin, että ensimmäisellä kerralla itse vähän pelotti, että meneekö tää yhtä lujaa, mutta oli melko hyvä kirittämään ja mukava reenipari, että hiillosti kunnolla, niin saatiin tämäkin kulkea melko hienosti, että Joona siitä jotakin videon raitaa sai ja oikeastaan siinä sitten jännitettiin Pesämäellä porukalla, saattoi siinä muutama Everesti mennä odotellessa, mutta eihän siellä julkistettu sitten sarjatuloksia ollenkaan ja Isaa siitä kiusasinkin, anteeksi hänelle, että kuinka tässä nyt käytiin. Pihlavan matematiikkataulukko Excelillä hieno, niin se olisi näyttänyt jotakin ihan höpöjä ja sitten muutenkin nämä arpomiset, kuinka siinä nyt käydään sitten, niin nekään ei oikeastaan ollut sinne päinkään. Ja tästä on todisteena se, että pari päivää sitten kilatti kutsu postissa ja käydään toi sarja 3 pronssipokaali hakemassa kotiin. Että vaikka erittäin vaikea kausi, niin jotakin nyt jäi kumminkin käteen. Että niin sanotusti tahto voittaa. Kova työ tuotti hedelmää. Että. Joo, ja tällä me varmistettiin sitten toisen kerran se, että me voidaan ajaa SM ensi kaudella. Eli meillä on sitten Pro-sijoitus 3, niin meillä on tuplavarmistus se, että me ajetaan varmasti SM ja kukaan ei toivottavasti voi viedä sitä meiltä pois mitenkään. Joo, eli meidän niin kuin kauden oikeastaan ne tärkeimmät tavoitteet oli keväällä lähteä tähän leikkiin sillä, että me ansaitaan se SM-paikka ja nyt me onnistuttiin tienaamaan se tuplana niin sanotusti, eli me saatiin sillä lajiryhmän päättämällä kriteerillä jo osallistumisoikeus tosiaan sinne Jurvan SM:ään tänä vuonna ja nyt sitten vielä lisäksi me sijoituttiin radalle.comin Prossa top 3, tai siis top 4, koska se on se kriteeri. Eli silloin kun sarjasijoitus joko Prosta tai Pro 2 on top 4,
niin silloin on automaattinen osallistumisoikeus Suomen mestaruussarjaan seuraavalle kaudelle. Eli nyt meillä on niin kuin ovet auki ja me saatiin tämä saatiin nyt niin kuin ne tavoitteet täytettyä kaikella tällä taistelulla. Ja siihen nähden, että meidän niin kuin treeniaika on ollut tosi vähäistä. Me ollaan ajettu noin 50 rengasta tällä kaudella sileeksi. Ja niistä on ehkä niinku sellainen 5 paria ajettu niinku oikeasti loppuun. Juu, meillä on treenikumia joku noin 30, semmoista, mikä voi vielä heittää ihan täysin auton alle ja vetää vaikka Lapua tai Pesämäkeä tuossa testausmielessä keväällä. Käytettyjä renkaita ja uusia on tosiaan kiva nippu, että me ollaan niin kuin loppujen lopuksi aika vähäisellä seat-timella saatu toi Jiri toimimaan tuon auton kanssa vallan mainiosti. Ongelmat, mitä on ollut kauden aikana, on ollut lastentauteja, mitä on ollut odotettavissakin. Ja aina ollaan päästy kehityksessä eteenpäin. Se on niin kuin ollut hieno. Meidän porukka on kyllä hoitanut homman kotian niin kuin aivan älyttömän hienosti. Ja se, että mitä niin kuin rakennusaikaa esimerkiksi tällä autolla on, niin monet teistä katsojista varmaan olette ollut siinä uskossa, että me ollaan tätä hierottu täällä niin kuin päivät ja yöt ja illat. No joo, ollaan, mutta se on yleensä tapahtunut aina tyyliin muutama päivä ennen kisaa. Että ja sama homma siis itse auton valmistuminen keväällä oli sama homma, että oikeastaan pääsiäinen pojat oli täällä silloin pääsiäisenä 2-3 päivää rykimässä vähän niin kuin enemmän, mutta muuten sitä on sitten aina kun vaan on töiltä vähän kerinnyt, niin on sitä tuossa tehty ja niitä kerkiämisiä ei ihan oikeasti hirveän montaa tuntia ole ollut. Ei. Että kyllä me yhdenmoinen taisteluvoitto tästä saatiin ja erittäin positiivisella mielellä kaudesta ja vielä niin kuin innokkaammin lähdetään ensi vuonna nyt sitten hakemaan siellä kuninkuussarjassa hommia ja on meillä nyt tässä tämmönen pieni ihan pikkunen. Toi pukee sua. Eikö ole hieno? Alustava kyllä se. Ihan pikkuinen alustava listaus, Roope voi siitä vähän sanoa, kun mä en näe täällä. No siinä nyt on, en mä tiedä kannattaako noita noin hirveästi lähteä käymään läpi, että takajarrumuutoksia lähdetään parantamaan, sitä sekin on parannus. Etusivulla no ne on rikki, niin ne pitää vaihtaa uusia. Että oikeastaan kaikki tästä mitä on, niin ne on enemmänkin parannuksia, että mikä me ollaan huomattu nyt tällä kaudella, että ei ole toiminut niin hyvin kuin pitäisi tai ehkä olisi voinut tehdä paremmin asiat, että sitä huomaa vasta sitten kun ajattelee, kun ollaan rakennettu autoa, että tämä toimii hyvin näin, mutta sitten kun me ollaan lähdetty nyt ajettu ja huomattu, niin sitten ollaan tajuttu se, että ehkä se toimisi sittenkin näin päin paremmin, että muutoksia enemmänkin, jotakin lisäyksiä kattoskuuppia tulee, että me saadaan ilma kiertää kabiinissa. Ja kuitua tulee nyt sitten niin kuin ovet, täyskuitu, perä. Sitten tosiaan kun tuo perä sai osumaa, niin sieltä tuosta iskaritolpista taaksepäin siliputaan ja tehdään uutta. Loput korjataan, tehdään vahvikkeet kelekalle muutenkin. Että parannuksia, kevennystä, paljon on hommaa. Tuulilasista taaksepäin kaikki uutta. Kabiini ei tehdä oikeastaan mitään ihmeellisempää, että se jää noin. Ehkä jotakin hivistelyä, jotakin kojelaudan maalausta mahdollista tai jotakin, mutta ne on sellaista pientä ja sitten Tuukka vastaa moottorista pitkälti kaikki. Se saa tusata yksinäiset illat sen kanssa ja kiroilla ja näprätä ja sitten Sami vastaa kaikista sähköistä. Se on siinä nyt meidän alustavaloja hieronut aika paljon. Auton tärkein. Ja sitten itse tehdään pakosarja ja ahdin vaihtuu ja sitten tehdään itse välijäähdyttimen kennoja. Tai siis kennoa ei tehdä, mutta itse välijäähdytin tehdään itse. Kyllä tossa on, niinku, tulee taas tekniikkaa, koritöitä, aasta ööhön, kaiken näköistä katsottavaa ja sitten ettei aika käy ihan liian pitkäksi tämän Pemarin kanssa, niin onhan meillä toi Volvo tuolla pihalla, että pussia pitäisi ehtiä nassaroimaan. Jahka Ville ehtii sisunratista aina välillä. Kun se tuo tommosia porkkanoita!
Ison Kyrän lähettiläs. Kyrän. Jos olette uutisia kattellut, niin tiedätte. Ja sitten auto maalataan ja tulee uusi grafiikka tietysti. Vanteet vaihtaa väriä Ja toivotaan, että nykyiset yhteistyökumppanit tietysti pysyy meidän matkas mukana. Kiitos ja heille. toivotaan aina, että saataisiin uusiakin kiinnostuneita mukaan sitten. Mutta kyllä nämä tekee tästä mahdollista kumminkin. Että ei tämä muuten onnistuisi mitenkään päin. Mutta lopuksi meillä meni kausi aika hyvin. Hirveästi lopuksi ei hajoavia osia ollut. Vetari meni poikki. Auto palo kerran. 2 kertaa, mutta sillä lailla meillä oli vaan ihan lasten tauteja. Ihan sama kuin sä ostat uuden Mersun, niin kyllä siinäkin vikaa. Pemaris vähän enemmän. Piti korjata äkkiä. Ei. Mersun pipoja rupesi punastumaan, saatana. Kun mä ostin käytetyn Mersun, niin ei siinä enää vikaa ole. Mersumies. Siinä näin. Kiitos yhteistyökumppaneille. Ottakaahan kaikki seurantaan. Joona pistää teille hirveän litania vielä tähän näin kaikista yhteistyökumppareista. Niistä tullaan vielä kertomaan lisää. En mä tiedä sitten, onko tässä mitään muuta. Tästä alkaa. Sitten meidän muut projektit, mitä nyt tulee kans. Tämän ja bussin lisäksi niin tulee toinen Pemari, drifteri, höntsäauto ainakin. Sen te tiedättekin sen auto, että siitä tulee lisää juttua sitten, että se on varmasti, jotka seuraa driftingiä, niin se on tuttu auto kaikille. Ainut vaan, että sieltä lähti Pemarin S-moottori pois ja tulee ehtaa jenkkivoimaa tilalle ja päästään hiukan erilaistakin moottoria kattelemaan. Sitten meille tulee ranskalaista rakkautta. Tulkka ja Sami tykkää. Joo, Pösön Time Attack-projekti, se on toi meidän uusi tiimin jäsen Joni, niin se on sen harrastus. Se olisi tarkoitus nyt nassaroida tuosta talven aikana valmiiksi. Ja sitten tietysti siellä on vähän harraste Pemaria, mikä pitäisi saada valmiiksi, ja sitten on yksi sorkku, mikä pitäisi saada valmiiksi. Joo, ja sitten Supra palautetaan kadulle. Supra, jos keretään, se on ihan viimeinen homma kyllä. Joo, ja sitten eilen käytiin ekan kerran testaamassa kans yhtä laitetta, Joo, eli tommonen Tenava-tähti Mersu, missä on M104. Joo. Sen parantelua ja viilailua pikkusen tullaan talven aikana näkemään. Et meillä on tällainen aika lailla sekava off-seasoni tulos, eli me tehdään nyt tätä meidän omaa Pemaria, sitten me tehdään LS-väppi yhteen laitteeseen, ja sitten tehdään 104 Mersun M-konetta, ja sitten mitä näitä muita on, vähän nähdään 2 IZ:aa ja muuta, että Tulee semmonen piippikohta kaikkeen. Et jos ei sieltä löydy jollekin bensalenkkarille jotakin katsottavaa, niin sitten pitää vaihtaa johonkin tekniikan maailman. Nimittäin nyt tulee semmoistakin settiä, että on kuulkaa dieselimiehille on pussinkonetta ja on kaikenlaista perkele. oikeastaan suurin kysymysmerkki koko homma. Miten me ehditään tehdä tää kaikki? Kyllä. On sitten taas ihan asia erikseen, että tää on varmaan tän näköinen vielä ensi kautenakin, että ainoastaan sponsoreille terveisiä, että lähditte mukaan tai ette, niin tarra pysyy ainakin. Kyllä me näistä maksettiin. Että kaikenmoista on tulossa ja kiitoksia tosiaan oikeasti teille kaikille, jotka olette kattonut ja seurannut meitä ja tsempannut. On ollut tosi mahtava tuolla kisapaikoilla, kun olette tulleet moikkaamaan ja antamaan palautetta videoista. Ja sitä saa ja pitääkin antaa, että me tiedetään olla oikealla suunnalla. Ettei meidän kaikki jaksot olisi ihan tämmöistä jaarittelua. Mutta kiitoksia erittäin syvästi. Niin, teidän palautteita ehkä kuunnellaan tai sitten ei kuunnella, että kunhan kuvataan. Jos on jotain sanottavaa, niin syyttäkää joka pitää sitä kameraa tällä hetkellä. Ei vaan. Jatketaan samaa linjaa. Huumoria, hauskaa, asiallista, ihan niin kuin laidasta laitaan kaikkea. Nyt alkaa. Kukaan ei ole vielä kiittänyt meidän kuvaajaa. Kiitos tosi paljon Joona. Mä oon kiittänyt joka kerta sitä. Joo, mutta sä oot leikannut kaikki pois. Ei minua kehua tarvii. Minä olen kuin kissa, minä taputan itseni olkapäälle sitten kotona. Kiitän jälleen kerran mun tiimiä, joka mahdollistaa tän.
Ja sitten niitä taustajoukkoja. Joo. Ne on aika iso tekijä, että meillä on kaikilla enemmän vähemmän perhettä kumminkin, niin jaksaa tätä meidän touhua. Kyllä siellä on vaimo välillä ei niin kiitteliäs kun hypätään. Tuossa oli melko tiukka toi loppukausi, että kun siellä oli ehkä 2 väliviikonloppua, muuten joka viikonloppu oltiin 3 kuukautta menossa. Niin kyllä se suuret kiitokset sinnekin kaikkien tähän liittyvien ihmisten kanssa. Onhan siinä paljon kiiteltävää. Kiitos kaikille. Ja ketä ei ole sanottu, niin kiitos. Kiitos sullekin. Nimenomaan. Kaikille kiitos. Kyllä tulee pitkät kiitokset. Kyllä. Kiitos. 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 Nähdään kohta. Moi. What goes up, comes like down. What goes out, comes around. What goes up, comes like down, and your day will come around. Oh no. What goes up, comes like down. What goes out, comes around. You're so dumb and reckless. You already read this. What goes up, comes like down, and your day will come around. I don't wanna fix this. You already like this. But go. What goes up, comes back down. What goes out,